kaikille taas pitkästä aikaa siellä. Tänään mä oon tosi virteellä päällä. Tuolla on lunta maassa ihan hirveästi ja me tehtiin eilen koulussa niin lunjukko. Nyt on lauantai ja mä sain tänään patterin ja mulla oli aiemmin ihan hirveän kylmä ja mulla ei ollut vielä patteria. Joten tänään mulle sit hankittiin patteri. Se ei ole vielä tässä huoneessa, joten täällä on vähän viileä, mutta onneksi mulla on bolero päällä ja sitten tällainen, tää on vähän kesäinen asu kyllä, mutta silti. Koulussa eilen me tehtiin niitä robotteja tai sellaisia mindstormeja, jotkut tietää varmaan jo. Ja meillä oli eilen sellainen kisa ja no, meidän robotti oli aika kevyt, niin ei se nyt se ei oikein päässyt finaaliin, mutta kyllä meidän mielestä se ihan hyvä oli. Ja se eilen robottimatsi oli ihan hirveän hieno oikeasti. Vähän siellä kyllä niinku huudettiin, että jee, voitetaan heltti. Mutta siis tosi hieno oli kaikki robotit ja oikeasti niin oli panostettu ihan hirveän pitkään. Ja meillä on sellainen ohjelma, että me voidaan ohjelmoida niitä vaikka väritunnissa, että ne niinku menee mustaan pakoon ja kaikkea tällaista. Mut siis oikeesti ne mindstormit on ihan sikasiistejä ja mä toivon, että jonain päivänä mäkin saisin sellaisen. Mut musta tuntuu, että se maksaa varmaan jotain 500 tai 400, en oo ihan varma. Ne oli ihan hirveän hienoja. Ne menee kumminkin jossain vaiheessa sitten toiseen kouluun, että toivon, että sielläkin ne tekis sitten tosi hienoja robotteja. Mutta mä en tullut tänne kertoa mistään roboteista. Mä tulin tänään kertoa 10 faktaa minusta. Koska joskus multa on pyydetty sitä, niin mä nyt päätin tehdä tämän videon sitten tänään. Vielä kun multa tähän energiaa riittää. Eka asia, jonka varmaan kaikki tietää, on, että mä olen 11-vuotias. Ja mä tiedän, että mä en oikein täytä YouTuben ikärajaa, mutta hei, kyllähän jotkut muutkin niinku tekee välillä niinku vaikka 10 tai 9 ikäisenä tänne videoita. Mä en nyt oikein tajua, että miksi niitten mäkänen vois. Ja et niinku mun mielestä olisi tosi hyvä, niinku, että jos ikäraja olisi vaikka 10 vuotta tai joku 11, koska niinku täällä on monet nuoret tekee tosi hirveän hienoja, niin mä en tajua, että miksi ikäraja pitää olla 12 tai 13. Mutta toisinaan mua ei haittaa yhtään se, että mä en täytä oikein sitä YouTuben ikärajaa, koska mun mielestä on ihan kiva, että niinku mä en ole ainut, joka tekee tän ikäisenä videoita. Toinen asia on mulla se, että mä oon 142 senttimetriä pitkä, 140 senttiä pitkä, tai 100 senttimetriä pitkä. Ja mun mielestä mä oon ihan tyytyväinen siihen, että mä olen sitten tän kokoinen enkä yhtään pidempi. Kolmas asia on se, että mä rakastan hirveästi musiikkia. Ja yleensä kun mulla on täällä kotona ihan 2 radioa, toisesta tulee niinku suorana ja sitten toisesta voi kuunnella ihan vaan levyjä. Mut siis mä yleensä kuuntelen mun radiosta niitä musiikkeja. Ja 4. asia on se, että mä oon välillä sellainen, että mitä mä laitan päälle, tai sellainen, että niinku, mulla on kauhean niinku, tärkeää, että mitä mä laitan päälle, koska joskus mä oon sellainen, että okei, voinko mä laittaa tän sitten, koska mä en niinku, ennen oo välittänyt, että niinku, onks sillä niinku, paljon väliä, että onks mun kesäinen vai talvinen vai arkinen tai minkälainen asu päällä esim. Koulussa. Mut nyt mulla on tullut sellainen pakko, että okei, mä haluan laittaa tän, koska tämä on mun mielestä tosi hieno. Tai sellainen, koska mun on tosi tärkeää, että miltä mä näytän. Koska niinku, mä en silleen välitä, että mitä muut sanoo mun ulkonäöstä. Mut siis mulla on itse tosi tärkeää, että mitä mä mun mielestä näytän. Niin yleensä mä laitan tällaisen tosi rennon asun, jos meillä on esim. Liikunta tai jotain. Ja jos meillä on sitten joku, no en mä nyt ihan tiedä, joku vaikka juhla tai joku sellainen, niin sit mä laitan kyllä niinku tosi sellaisen jonkun tosi hienon tai mikä on niinku mun mielestä sellainen joku mekko tai joku.
Vitosasiana on se, että mulla on 2 tosi hyvää, tai ne on sellaista ihan parasta ystävää. Se on yksi Sonja, joka on ollut Maideissa, ja sitten Kata, joka oli siinä jogurttihaasteessa. Että ne on mulle tosi hyviä ystäviä. Sitten on myös yksi Sandra ja yksi Laura. Että nekin on ihan hirveän kivoja. Että niinku, me ollaan yleensä koulussa, että Sonja, Sandra ja Laura. Että me ollaan yleensä niinku ne liisteen siellä. Ja sitten me niinku keksitään kaikkea hauskaa. Että niinku, mä en oo niin paljon muiden kanssa. Yleensä mä oon niinku koulussa aina niiden kanssa. Et mä en tiedä kenen muun kanssa mä olisin, jos niitä ei olisi koulussa. 6. asia on se, että mun lempiruoka on palermanpasta tai kanasalaatti. Ja mun lempijuomino, niitä on aika monta, mutta siis yksi tosi hyvä on niin se on toi, no jos piirtelö ei lasketa, niin sitten on varmaan Pepsi. Tai sitten on joku lämmin kaakao, koska yleensä kylminä päivinä niin kuin lämmin kaakao ja vaikka joku Netflixistä joku sarja, jota mä katson, niin oikeasti sellaista päivää ei voita mikään. Se on tosi niin kuin rentouttavaa, että saa olla vaikka vältyenä ja sitten vaikka juo niin kuin lämmintä kaakaota. Ja sitten niin kuin, vaikka jos pihalla satais ja kaikkea sellaista, niin mun mielestä sellaiset päivät on niin kuin tosi kivoi. Että saa vaan niin kuin olla peiton alla ja juoda lämmintä kaakaota tai sellaista. Mut, niin. 7. asia on se, että mun toi lempivuoden aika on talvi, koska silloin on maailman ihanin juhla, on jouluaatto. Ja koska silloin saa tehdä kaikkea sellaisia pulkkamäkeä, tehdä lumiukkoja, silloin niinku uimahallitkin on kaikki auki, kun kesäisin on niinku tosi kiva uida. Kesäisin kun ei pääse mihinkään rentouttamaan poreammeeseen tai sellatti. Et mun mielestä talvi on ihan ykkösenä ja kaikkea sellaista. Vaikka kesäkin on tosi hyvä, talvi on vaan ykkönen. 8. asiana on se, että mä en enää ihan hirveästi leiki kaikella. Musta sit mä ja mun kaverilla, kun meillä on se Petsi-kanava, niin me tehdään sinne LPS-videoita. Niillä kyllä mä leikin, mutta mä yleensä leikin vaan niillä, että kotona mä en leiki, koska mulla ei ole muutenkaan kovin paljon. Että kotona mä en niillä en melkein yhtään leiki sellaisilla. Mut siis Sandralla, kun siis mun kavereilla, niin se kanava, niin yleensä niillä mä tykkään ihan hirveästi leikkiä niillä petseillä. Koska en mä vaan tiedä, mut yleensä mä tykkään kavereilla leikkiä kaikkia petseillä tällaisilla. 9. asia on se, että mä oon välillä tosi HD tai sellainen, koska joskus jos mulle tulee mun pitäisi vaikka kerta enkuun kokeeseen, niin yleensä mä teen se sellaista, että mä tosi kovaa pyörin ympyrää, sit mä katon vaan sitä kirjaa, mutta sit mä pyörin ympyrää vaikka. Niin se tuo sitä, että mä voin keskittyä, koska jos mä oon vaan paikalla, niin siis mulla on niin tylsää oikeesti, että mä en edes jaksa lukea sitä. Mut sit jos mä vaikka hyödyn ja pyörin ja samalla luen, niin sit aivot rullaa, sit mä muistan niitä jotenkin enemmän. Mä en tajuu, mut jotenkin se meillä menee silleen. 10. asiana on se, että mä en jos mä oon yksin tosi aamulla kotona tai jotain, niin jos on vaikka nyt talvikeli, vaikka mun lempivuoden aikana onkin talvi, niin jos on vaikka niin talvi, ja sitten on ihan hirveän pimeät ne aamut, niin jos vaikka kaikki muut on jossain, niin mun pitää itse hoitaa kaikkea, että valot menee pois, kun mä oon menemässä taksipaikalta jotain, niin oikeasti se on ihan hirveän pelottavaa, kun tuntuu, että silloin voi tapahtua kaikkea. Ihan että mua pelottaa, että joku katsoo ikkunasta mua ja sitten joku sakunta ja sitten mä laitan oven kiinni, niin sitten tapahtuu jotain kauheeta. Joten siis oikeasti mä en aamulla pysty olla yksin. Mä oon heti pelottavaa, että ei mä halua jäädä aamulla yksin, koska se on niin pelottavaa, varsinkin talvikeleillä. Mut silti talvi on paras vuoden aika. Mutta tässä oli tää mun 10 faktaa itsestäni. Ja toivon, että tykkäsitte tästä videosta ja tilaisitte ja laittatte
peukut pystyyn. Jos tykkää, sitten voit laittaa peukut alas. Ja kommentoisitte, että mitkä on niinku, esim. Teidän pelot tai niinku... Mä toivon, että tekin tekisitte tämän 10 faktaa itsestänne, koska mä haluan niinku tietää vähän muistakin ihmisistä ja kaikkea tällaista, mutta niin. Toivon, että tykkäätte, jos olette peukut pystyyn ja kommentoitte tätä videota, että minkälainen tää oli. Mutta ei sitten muuta, me nähdään ensi videossa. Moikka! Ai niin muuten, ja jos teillä on jotain kysyttävää, niin kysykää pois. Tai kommenteissa vaikka, koska sit mä teen Q&A ja siinä mä sitten vastaan kommentteihin, että jos teillä on jotain kysyttävää, niin kysykää vaan. Mut ei muuta.